keskellä oli talo, joka oli tehty voileipäkekseistä. Ne olivat herkkuja. Kunnes mäkijoki avautui ja sieltä piti pihalle lentävä hiilikko. Joku meni. Miten se oikeasti menee? Katsotaanpa. Olipa kerran sisarukset Hannu ja Kerttu. Tässä pienessä metsämaajalla. Moi, minä olen Hannu. Ja minä olen Kerttu. He olivat köyhästä perheestä ja heidän äitinsä ja isänsä olivat huolissaan perheen toimeentulosta. Meillä ei ole tarpeeksi ruokaa, mitä me teemme. Jos menisimme kaikki metsään etsimään yhdessä. He lähti metsään etsimään. Älkää lähtikö mihinkään, metsä on vaarallinen, me tulemme pian takaisin. Pitäisikö minä lähteä perään? Entä jos ei löydetäkään vielä? Ei hätää, Kerttu. Minä olin viisas ja pudottelin matkalle leivänmuria. Oho, murut ovat kadonneet. Pikkulinnut taisivat nokkia suihinsa. Apua, minua pelottaa. Mennään katsomaan. Se on ihan oikeaa pikatakkua. Minulla onkin kova nälkä. Lapset eivät tienneet, että meressä on syy iltään aika. Lapset menivät sisälle taloon, mutta Ilkka ei löytänyt vankit, Hannu ja teki kämistä palvelijat. Nyt te olette minun vankejani. Hannu, sinut kirotetaan pipareilla. Sitten minä syön sinut. Kerttu, sinä olet minun palvelijani. Kerttu, mitä me nyt teemme? Mitä? Kerttu, sytytään uuni. En minä tiedä, miten uuni sytytetään. Tyhmä tyttö, minä näytän sinulle. Kun Noikukko lähti katsomaan uunia, Kerttu pyösi hänet sisään. Ja sulki oven.
kanssa olemme niin onnellisia, että palaamme. Nyt kaikki on hyvin. Hannu ja Kettu elivät onnellisesti.